Moi pitkästä aikaa ja tervetuloa taas maahanmuuttaneiden osaamisen tunnistamisen videosarjan pariin. Tällä videolla kerätään vähän edellisten videoiden aiheita enteillään tulevaa 6 käytännön vinkin kautta. Vinkit on yksinkertaisia ja toivottavasti toimivia myös sun arjessa. Lähdetään hommiin. Vinkki 1. Aloita uusimmasta tai merkityksellisimmästä työkokemuksesta. Tavallisesti yksilötyöskentelyssä meillä on aika rajallinen aika käytössä. Tätä ajankäyttöä kannattaa tehostaa muun muassa antamalla asiakkaalle kysymykset etukäteen mietittäviksi, pohdittaviksi, että tällaisista asioista me tullaan meidän tapaamisen aikana puhumaan. Sitten kun se tapaaminen alkaa, niin teillä molemmilla on eniten energiaa siinä tapaamisen alussa. Ja siksi kannattaa aloittaa siitä uusimmasta tai merkityksellisimmästä kokemuksesta, ei sieltä, että ensin menit peruskouluun ja mitä sitten teit, koska muuten se energia laskee sinne tapaamisen loppua kohti joka tapauksessa. Eli ihan samalla tavalla kuin CV:ssä aloitetaan uusimmasta, laitetaan ensimmäiseksi uusin, tai sitten haettavan työtehtävän kannalta merkityksellisin kokemus ensimmäiseksi, niin samoin kannattaa aloittaa keskustelu siitä. Sanon uusin tai merkityksellisin siitä syystä, että jos ihminen on ollut esimerkiksi 5 vuotta yliopisto-opettajana, mutta Suomessa jakanut lehtiä, niin siksi se uusin työkokemus ei välttämättä ole sen tulevaisuuden kannalta kaikkein relevantein. Vinkki 2. Selvitä tahto ja halu. Sulle ehkä on tuttu sellainen kuin osaamisen käsi, joka löytyy muun muassa Sitran sivuilta. Jos tämä käsi ei ole sulle aikaisemmin tuttu, niin käyppä googlaamassa, sillä se on erinomainen työkalu ja muistutus vaikka sinne toimiston seinälle, että kuinka monipuolista meidän osaaminen itse asiassa onkaan. Osaamisen moniulotteisuudesta me puhutaan vielä myöhemmissä videoissa. Tahto ja halu on merkityksellistä siksi, että meidän pitää ensimmäiseksi selvittää, mitä asiakas haluaa tehdä. Ei mitä hän voi tai osaa tehdä, sillä olosuhteiden pakosta useimmat meistä kyllä pystyy tekemään varsin erilaisia työtehtäviä. Jos sitten asiakas ei tiedä mitä hän haluaa, niin kannattaa kysyä mitä hän ainakaan ei halua. Jos osaaminen ja realiteetit on taas ristiriidassa sen halun kanssa, niin sitä alkuperäistä halua tulisi kuitenkin vaalia ja kunnioittaa niin paljon, että lähdetään vaikka rakentamaan sitten polkua siihen alkuperäiseen haluun. Miksi? Koska siitä syntyy liekki, joka ajaa meitä ihmisiä eteenpäin. Tavoitteet voi matkan varrella muuttua, mutta joskus mahdottomasta voi tulla mahdollista, kun meillä on oikeat ihmiset ympärillä tukemassa. Vinkki 3. Käytä kaikkia mahdollisia kieliä ja apuvälineitä. Joskus toki sillä, että tukeudutaan pelkästään suomeen tai ruotsiin, on jotakin arvoa, mutta tässä mun mielestä itse asia on kuitenkin paljon kieltä tärkeämpi. Siksi seiso vaikka päälläsi, että teidän välinen kommunikaatio toimii. Koska tässä ollaan asiakkaan henkilökohtaisten asioiden äärellä, niin sun on hyvä myöskin tiedostaa, että sinä olet se, jonka täytyy osata muokata omaa kommunikaatiota. Siksi eleet, ilmeet, kieli, kaikella sillä ilmaistaan, että me ollaan läsnä asiakkaalle, me kuunnellaan häntä. Hyvä alku on jo pelkästään se, että suljetaan ulkopuoliset häiriötekijät, niin kuin sähköpostin pop-up-ikkunat tai tekstiviestit ulkopuolelle. Pidä huolta siis omasta osaamisestasi, sillä mitä enemmän sulla on työkaluja ihmisten kohtaamiseen ja osaamisen tunnistamiseen, sitä paremmin sä voit auttaa sun asiakkaita ja sitä helpommaksi myös ja vaivattomammaksi sun työ muuttuu. Vinkki 4.
Selvitä siirrettävä työelämäosaaminen ja tee siitä näkyvää. Siirrettävästä työelämäosaamisesta me puhutaan lisää videoissa 6 ja 7, mutta lyhyesti sillä tarkoitetaan sellaisia taitoja, joita me voidaan käyttää hyvin erilaisissa työtehtävissä. Esimerkiksi tällaisia taitoja voi olla asiakaspalvelutaidot, tiedonhakutaidot, tiimityöskentelytaidot tai vaikka esiintymistaito. Vinkki 5. Selvitä tavoitteen esteet ja edistäjät. Kun rakennetaan polkua sinne, mikä se ihmisen saa syttymään, niin kannattaa muistaa, että me ollaan hyvin kokonaisvaltaisia olioita, huolinemme, murheinemme, mutta myös toki iloinemme. Kannattaa siis myös tarkastella vähän sitä muuta elämää, verkostoja, ajankäyttöä, jotka tukee sen tavoitteen saavuttamisessa ja toisaalta mitkä mahdollisesti estää sitä. Jos ihmisellä yksinkertaisesti ei ole esimerkiksi aikaa hänen arkipäivinä keskittyä uuden työpaikan hakuun, niin sille asialle pitää tehdä jotakin. 6. ja tällä erää viimeinen vinkki on ei vain puhuta, tehdään. Osaamisen tunnistamisessa Suomessa on hieno järjestelmä tai ainakin kaunis ajatus siitä, että esimerkiksi kielitaito ei koskaan saisi olla este osaamisen näyttämiselle. Pyri siis järjestämään sellaisia tilanteita, joissa asiakas voi keskustelun sijasta näyttää osaamistaan käytännön työssä. Myös osaamisen sanoittaminen on taito, jota kaikilla ei ole. Tukeudu itse silloin myös alan ammattilaisiin, jotka voivat arvioida asiakkaan osaamisen tasoa. Siinä kaikki tällä erää. Kiitos, että olit mukana. Seuraavassa videossa me pureudutaan siihen, mikä itse asiassa on kunkin ihmisen oman ammatillisen osaamisen ydintä. Mutta ennen sitä mä kutsun sut kirjoittamaan vaikka tähän kommenttikenttään, mikä on sun paras vinkki kollegoille osaamisen tunnistamisen apuna. Kiitos ja nähdään ensi videossa. Moi!